kello on? En tiedä. Anteeksi. Kesken kasvanen insesti hippi, paljon kelloa. Suksi helvettiin. Anteeksi, olen aivan herra. Kuinka paljon kello on tänä ihanana päivänä? En todellakaan tiedä mitä kello on. Me suksi helvettiin ihan oikeesti. Ihan oikeesti nyt pikku. En tiedä paljonko kello on. Hei. Kello on 4:15. Moi kiinnostaa paljonko kello on helvetti on.